Moikka moi! Mä näytän nyt tämmöisen tavan, millä saa yhdistettyä 2 langanpäätä yhteen siististi ilman, että tulee solmuja. Tai että tarvii sitten enää päätellä, kun neule on valmis. Elikkäs mulla löytyy täältä tää neuleessa kiinni oleva ja sitten on uuden kerän langanpää. Ei ole väliä kummasta aloittaa, mutta pujotetaan ensin toi lanka tonne neulaan. Tai jätetään ihan tommonen pikkunen vaan. Ja sitten otetaan toinen lanka. Vedetään se vaan tosta yli. Se saa roikkua tossa nyt odotella. Ja lähdetään sitten pujottaan tällä neulalla tänne niinku langan sisään tätä neulaa. Ja jos ei jokaisen säikeen sisään mene, niin ei haittaa. Se ei lopputuloksessa näy. Mutta tänne se rauhakseen sitten pujotellaan. Tää ei ihan kaikille langoille mun mielestä sovi, että johonkin puuvillalankaan. Tai no riippuu langasta, mutta niin kuin, sopii ehkä enemmän tämmöiseen villalankaan ja tämmöiseen, missä on vähän selkeämmät nämä säikeet. Ja vielä paremmin sopii semmoiseen vähän tuubimalliseen lankaan, missä se sitten vaan sujahtaa sinne sen niin kuin tuubin sisään. Noin, nyt se on varmaan riittävästi tuolta toiselta puolelta ja sitten vedetään se tänne. Ja nyt se on vähän rytyssä, niin täältä vaan vedetään ja suoristetaan. Noin, nyt se lanka menee tuolla. Tämä ei kauhean hyvin enää erota, mutta pikkasen. Sitten otetaan toinen puoli. Taas lanka neulan silmää. Ja vedetään sitä vähän tänne lähemmäs, niin ei tarvitse niin pitkältä matkalta pujotella. Ja sama juttu. Lähdetään tonne pujottaan tonne niin kuin langan sisään. Eli tuossa näkyy toi, kun menee tää toinen lanka täällä. Ja sitten tää on tätä yhtä lankaa. Ja itse tykkään tästä tyylistä. Mä inhoon sitä lankojen päättelyä aina kun neule on valmis, kun haluaisi saada sen vaan käyttöön tai antaa eteenpäin tai muuta, niin tää on huomattavasti mukavampi tapa ainakin itselleni, että ei tarvitse sitten lopuksi enää niitä langanpätkiä päätellä, mitä nyt alussa ja lopussa. Ja sitten tietysti, jos on jotain hihojen neulomisia ja muita tai kiinnittämisiä, niin niissä tietysti joutuu. Mutta tää kun kerä vaihtuu, niin siihen tää toimii oikein hyvin. Taas vedetään tuolta läpi. Tuosta kiristän noin. Ja sitten vedetään tää taas, niin se menee tonne langan sisään. Ja aika siistin näköinen tulee. Et se ihan vähän on paksumpi tietysti, kun se on vähän niin kuin kaksinkerroin siinä kohdalla. Mutta on kyllä niin kuin tosi kiva tapa mun mielestä yhdistää nämä langan tai nämä kerät toisiinsa. Ja tästä voi sitten lähteä vaan neuloon ja se ei sieltä lähde purkaantumaan. Tästä voi vetääkin näin, niin ei lähde purkaantumaan. Ja menee kivasti sinne. Mulla on tämmöistä neulettavissa aika paljon kuvioa, niin täällä on jossain kohtaa menee, kun on edellinen kerran vaihtunut, mutta ei sitä sieltä erota. Että jos on niinku, ihan semmoista sileätä neuletta, niin siellä tietysti voi erottua paremmin se, että siellä on vähän paksumpi kohta jossain. Mutta muuten tällaisessa kuvioneuleessa niin ei kyllä erot. Mä en mennä edes löytää sitä tuolla. Jes, kiva jos katsoit. Moikka!